Niin. Niin. No niin. Pölyimuri. Niin. Se on... Rouva ostaa pölyä. Minäkö ostan pölyimuri vai? Niin. Se on rouvalle nyt edullisesti. Ai te myytte pölyimurita, kun minulla on nyt jo. Niin, mutta nyt on rouvalle uusi imuri. Edullisesti. No. Missä se on? Mikä? No se pölyimuri. Se on siellä varastossa pölyimuri. No minkälainen se on? Mikä? No se imuri. Se on se. Nyt. Ei. Sitten siinä on tuommoinen... Mitenkään voi ostaa, kun eihän teillä ole sitä edes mukana. On. Ei tässä ole imuri mukana, mutta siellä on kyllä edullisesti nyt rouvalle imuri pölyä. Lukaa nyt kaffelle, niin jutellaan vähän.